Harris on kyllä pihdeissä tällä hetkellä, palloa ei saada hänelle, Pilkku joutuu ratkaisuyritykseen itse kaukaa, mutta onnistuu ja ero on jälleen 8 pistettä, tasan 2 minuuttia otteluaikaa jäljellä. Hyvin turkulaiset pitävät pallon. Saadaanpa järjestettyä siellä Voutilaiselle täysin vapaa heittopaikka, minuutti otteluaikaa jäljellä ja 8 pistettä Turun johto. Hyökkäysalueelle, sinne se saadaan Steen, Harris siellä 2 miestä korin alla ja Harris nostaa 3 miehen estelystä huolimatta ja kyllä tuon täytyy olla jo voittokori 98-9.